Laakeri taas täällä ja pelataan tällä kertaa vähän erikoisempaa peliä nimeltään Fistful of Frags. Ja nyt ei tullut video, mulla on kyllä valmiina tulla videota, vaan me on melkein yötäpäivää hakannut pleikkariin. Koska ei muutakaan oikein ollut ja sieltähän meidät tiputettiin aivan ensimmäisenä. Ai. Saatais ottaa aikaiseksi tässä. Eli meillä on vissiin 3 heittopuukkoa. Näin minä ymmärsin. Sitten meillä on... Ai, joku kuoli lähellä. Näin jemma. Joku tulee tuohon potkastaan sitä. Ei. Vittu, ihan väärä nappula. Vittu! Ui. Lataa. Taas se saatana. Ai vittu, kuoli. Minun käestä. Ajatelkaa sitä. Mennään vaan täysillä vittu. No mikä vittu? Ei! Ei, saatana, heitti vielä puukalla päähän. Saatiin joku vissiin achievementti, eikä rehnyt kahta kyllä yhtään, mutta... Jep. Niin, saatana. Joo, eli kun yhden pistää hiirellä rullalla alaspäin. Mikäs vittu siinä oot? No heitä se! Voi vittu. Tottunut painamaan ykköstä, että... Okei. Tottunut painamaan ykköstä, että vaihtaa assen niinku primary weaponiksi, mutta se ei oikein workinut tässä pelissä. On niin kontrolli, jos pitää nyt painaa, mutta kai se onnistuu tuollakin. Ei minun mielestä sillä ole mitään seksuaalista merkitystä minkään kanssa, että mitä me painan, kun mä pääsen peliin. Joo, nyt ei tullut tosiaan kuvattu. Tuossa omittajan kanssa 1 viikonloppu hakattiin aika paljon TF:ää. Sitä pitäisi lyödä tuppeen, mutta ei on nyt vaan ollut oikein mielenkiintoa ruveta säätämään, editoimaan niitä. Niissä on oikeesti aika vitusti säätöjä, siinä ei mitään ihan normaali selostusta, vaan siinä on vähän kaikkea sekaisin randomisti ja minä en jaksas millään ruveta erittelemään niitä. Se on ihan vitun perseestä ruveta säätämään noitten kanssa. Eli tässä pelissä, mikä tässä on? Mistä tässä on kyse? Pitää tappaa porukkaa. Siinä vissiin tää pääaihe. Mutta länkkäriteemalla. Jep. Ja kuten eka arvelin, että ei pitäisi pelata sitä TF:ää enää kanavalle, mutta ei sille nyt oikein voi mitään sillä omittaja. Vittu, kaikki on sen saatanassa. No niin, siellä oli hatchetti ja tähän pyssyy vissiin paukkuja. Minä sitten tiedä, että pystyykö näitä asseta niinku... onko erilaisia asseta muuta kuin nämä 3, eli tää... kivääri, sitten mikä se katkoo. Lykko vittu, että säikähin, hei saatana. Ihan vitun perseestä. Siis miten mie pystyn säikähtämään tuomasta? Vissi, kun se tuli suoraan selästä. Mitä aha. Mistä? Voi vittu, mä oon koko ajan yrittänyt potkasta eestä, vaikka se potkas se shiftistä. Että mä oon paska, saatana. Vittu kuole. Perkele. Tipuu, saatana. Bandido. Oh fuck. Tukospa mä oon nyt puukko ihan vierestä. Oi. Perkele. Ei saatana. Meillä tuli jostain yhtäkkiä virtaa. Mä koko päivän vaan hakannut pleikkariin ihan vitun tyysistyneenä. Välillä melkein nukahtanut siihen pleikkarin ääreen, mutta nyt on tullut jostain eeppisesti virtaa. Vissiin kun me ei tehnyt mitään järkevää vielä tänä päivänä ja sitten puhuin vähän sekaisin, mutta en tiedä. Jep.
Siellä on taas 2 bandidos. Pam, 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 pam. Sieltä kaikki paskaks. Ai vittu. Sitten miut ammuttaa. S. Tuo tosiaan vaihto, tuo aika randomia minun mielestä. Ainakaan minulla ei tullut mitään muuta vastaan kuin noita erilaisia, paitsi yleensä alussa on varmaan se kiireklikkaus muistaakseni ja sitten on kaikkea vittu. Ihan sama mitä nappivan näppäimistä saa vaikka eskisun muuta alttia Windows-nappulla. Sitä ei oo vielä ollut minulla. Koska ei sitä ikinä tiedä, että täälläkö joku mäkiläistä sitä ei ookaan ja hirveä selitys päällä. Mikä siltä perkele! Kuole saatana! No! Hui saatana. Onneksi ei kuumottu. Onneksi ei kuumottu. Tää on vähän niinku suurlähettiläs TS. Tää asettaa niinku eka yksi tämmönen pikkupiste ja sit kun ampuu, niin se lavahtaa semmoset saatana moosiksi. Mitähän tuo on? HP 51. 76. Oi, nyt ollaan hallucinations. Tai sit vähän gännish. En tiedä mikä tämän pelin termi on tällä kukkelin tilalle, mutta se on hyvältä vaikuttaa vähän. Vähän aikaa oli vähän sekaavan oloinen tää äijä. Kosastoo lähellä. Se tulee minun suoran päästä. Oh fuck, se oli oma. Fuck se. Vittu se ammut sinne. Tuolla pyörähti jonkun hattu. Ei näy ketään. Ei näy ketään. Siinä! Äijä! Tapaa perkele! Ammu se saatana läskipää alas! Ammu saatana, nonne! Hyvä minä! Perkele! Minä muuten kuolen seuraavalle äijälle, joka tulee minua vastaan. En tiedä syytä, mutta näin se vain on. Mikäs? Pulimesta tää on. Tästä vissiin pääsee tarpeeksi tryhardaa tää vitun hyppäämisen kanssa. Ja se lähtenyt. Noin. Back in the game, bitch. Yeah, nyt otettiin ottaa myrkkyä suoraan sisäelimistöömme. Ai vittu, se oli oma. Ei saa säikyttää paska omaa. En kyllä ihan heti uskos näitä oman puolella, kun ne saattaa tää verran teessä. Mitä vittu? Oh. Mitä vittua se teet? Hyi saatana. Tapaa! Ai mitä vittu? Onko nuo oikeesti? Ai niin press imi kiinni continue. Minulla oli niin lovit HP, että ei ihmekään jos vähän kuoli äsken. Tuo vissi oma. Jep. Pass the whiskey. Joo, minä ymmärsin kyllä. Mitä se sanoo? Joo. Haha. Tosiaan. Pass the whiskey. Mä oon aika varma siitä, että tää on paljon parempi peli kuin TF. Mie en tiedä. Tää on uutta. Tää ei oo mitään vitun kodi. Tää ei oo bäffää. Tää on kyllä vissiin Source. Ihan vitu sama. Tää on silti silleen erilainen. Paljonkin erilainen. Voi vittu. Aukasitko sä luohon vaikka? Mitäs mie löysin? Panoksia. Kiinnosti. Kiitos. Mikäs vittu? Tota ei vissiin saa ampua kun ihan lähe. Tai tietty saa ampua, mutta tiedä siitä, että kun vitusti se kannattaa. Ihme kun kuoli saatana. Mitä vittua, onko täällä jotain vitun botteja pelissä? Molemmilla puoli 1. Come on, man. Botteja, mitä vittua? Mitä te oikein ajattelitte? Ennen kuin tuo lisäsi sitten nuo botit tähän.
Jep, me tiesin. Ei nyt yhtään. No se oli sentään vihu, joka kuoli. Ei vittu. Mitä vittua? Oliko tuo vihollinen? Totta vitussa oli. Joo, ollaan vintakee makee. Vittu. Joo, kyllä. Otettais tuota. Jaa. Kyllä. Ai jaa. Tää peli vissiin loppu tähän, mutta joo. Eikä se ollut tällä kertaa tässä tää peli ja nähdään ensi videossa ja se on moro.